Seuraavaksi me oikeastaan voitaisiin tehdä sitten vähän esityksiä. Ja kaikkihan rakastaa PowerPointia, vai mitä? Ihan älyttömästi. Kyllä. Ja mikä mahtavampaa kuin tehdä erilaisia esityksiä PowerPointin kanssa, mutta tähänkin löytyy Copilotti, mikä sitten pystyy taas osataan taas helpottamaan sitä slide-esitysten tekemistä. Ja itse on tätä käyttänyt aika paljon, ja mun mielestä tämä on ihan varsin käyttökelpoinen tuote. Eli kokonaanpa tästä vaikka tehdään nyt vaikka ihan täysin nollista joku esitys. Ja nyt kun ollaan täällä PowerPointissa, niin huomaa, että meillä on täällä oikeastaan parikin kohtaa. Eli tähän on, täältä löytyy tämmöinen, niin kuin tästä slaidin kulmata löytyy jo vähän, että okei, luo esitys jostakin tai tee tiedostosta vaikkapa esitys tai kysy Copilotilta. Toinen paikka on sitten myöskin täältä oikeasta reunasta. Löytyy sitten myöskin niin ihan tämä perinteinen Copilot-valikko, mitä pystyy käyttämään. Ja luonnapas nyt esitys ihan täysin nollista. Eli tuostahan löytyy aika hyvin tämmöisiä vaihtoehtoja, create presentation from file tai jostain tietystä aiheesta, mutta tänne voi myöskin kertoa, että luo minulle esitys aiheesta. Tuleeko sulle mitään mieleen tässä vaiheessa vai keksitäänkö? Keksi itse jotain. No niin, keksitään itse nyt kerrotaan nyt vaikka sitten vaikkapa, että niin tämä on tärkeä nykyisin edelleen. Tietoturvallinen työskentely. Jälleen kerran totta kai promptaamalla, mitä paremmin kerrot, että mitä sä haluat siitä, niin saat sitä totta kai sitä niin kuin enemmän sitä, mitä sä toivot. Mutta välillä voi olla ihan hyväkin saada itselleen ideoita, joo, vaan niin kuin tolleen, että ei promptaa hirveän tarkasti. Jos ei ole ihan niin kuin tarkka, mitä haluaa, niin tämä voi olla tämmöinen ideageneraattori myöskin itselle samalla. Joo. No okei, okay. Kokeillaan, mitä me saadaan tämmöisellä hyvin niin kuin lavealla aihealueella, että tietoturvallinen työskentely. Tästähän nyt oikeastaan on tullut vähän niin kuin melkein mitä vaan niin kuin aiheeseen liittyen. Mutta siellä rupesi rattaat raksuttamaan. Pieni hetki tuossa menee. Ja varmastikin kohta alkaa slaideja ilmestymään. Joo, tämä on vaikea aihe, niin sekin joutuu. Joo, ja siis onhan se suorastaan kestämätöntä, että joutuu monta sekuntia odottamaan, että tulee niin kuin PowerPoint-esitys valmiiksi. Ja siellä rupesi tulemaan. Joo, ja mielenkiintoistahan tässä on, että se varmaan osittain, minkä takia tässä kestää, se keksi kuvia tuonne muun muassa. Kyllä. Ja joo, generoi kuvia ja kaikkea. Ja katsotaan tuosta, että niin, yleiskatsaus, joo, tietoturvallinen työskentely, määritelmä, tietoturvauhkia, joo, siis sanotaan näin, että mä meinasin sanoa, että eihän tämä ole välttämättä ihan täysin käyttökelpoinen tämä esitys. Sitä joutuisi itse hiomaan oikeaan suuntaan, mutta täytyy sanoa, että tällä kertaa kyllä, niin tästähän tuli siis todella hyvä esitys. Mitä voisinko lähteä ihan oikein suoritaan niin kuin tämmöistä esitystä pitämään? Joo, tähän tuli, niin kun tämä generoi kuvia, ja tämähän on nyt tällä hetkellä vielä tämä PowerPointin Copilotin erikoiskyky on se, että tämä osaa generoida kuvia myöskin. Samalla ja sehän generoi tuohon, joka slaidiin tuli oma kuvansa, mikä on generoitu. Joo, eli voinko mä ihan siis kertoa, että vaikka että tee minulle kuva. Tee minulle kuva aiheesta. Laitan nyt vaan kyberturvallisuus, tai mitä sitten tulee. Näin. Ja se nyt sitten tähän slaidiin sitten tekee sen muutoksen vai? Vai saadaanko me ihan kuva erikseen tänne, minkä me voidaan sitten viedä? Kohta se nähdään. Mä luulin, että sitä tekee tähän slaidiin. Joo, katsotaan. Sinne tuli. Kato, aika mahtavaa. Eli me saadaan niin kuin suoraan sitä kuvaa niin kuin promptaamalla. Joo, ja tämä on tämmöinen, mikä on toistaiseksi PowerPointissa. Tämä on tietääkseni tulossa myöskin muihin, niin kuin Wordiin ja joo, muihin, mutta ainakin vielä nyt tällä hetkellä pelkästään PowerPointissa. Mutta joo, hyvin käyttökelpoinen, jos tykkäätte pippuroida esitystänne kuvilla, niin tämä on ihan... Joo, kyllä, mutta siis mahtavaa. Siis esitys kyberturvallisuudesta,
Jouduttiin jopa useampi sekunti odottamaan, mutta siis lopputuloksena ihan oikeasti hyvä ja ainakin omiin taitoihin verraten niin huomattavasti hienompi esitys kuin mitä olisin itse tehnyt. Joo, oikein hyvä. Joo, ja tämä kaikki yhdellä promptilla. Aika upeata.